Yeah. Cool. I'll be having a bad mood. Oho, mihin se menikään? Tuohon sydän lääke. Joo. No sitäkö tuonne? Tarkipetahan me tuonne jalaksista kiinni, niin katsotaan kun pitkällä leiltä. Joo. Niin se on aika hyvä veto, mut. Ei kaa. Ei. Tuonne kai nyt kyllä nähdään. Perkele. Nyt on ikävä kamera. Mä oon laittanut nettiin noin kuvat, mitä Sami on kuvat. Ai joo, joo. Vähän ilmaa lennä. Vittu ku ajat niin kovaa. Ei. Helvettiähän mä saa sitä enää. Älä tuumaa liikaa. Joo, mut eihän siinä oo mitään järkeä, kun sä näet tommosen pikku tikun tuolla jossain. Mitä? Leikkuri. Panna se väärinpäin, niin leikkaa pensaan kerralla suoraan. Joo. Kun laittaa tuota... Noin. Parana ja kortti terä. Tuo kiinni tuolla. Ei meikkaus. Se on minä tänään tulossa. Joo. Kyllähän se toimii niinku pitääkin. Kuulostaa ainakin se. Vittu, se ämmä juo mun kossussa. Katso. Oho. Ja niin. Joo, meillä on vaikka se ilmaa tai jotain. Nyt se oikein noin. Tuo se alas ja niin kuin... Mutta yhtäkkiä pätkii. Vaan siellä on todusti katka. Se ei puuhun jää, niin kaikki on. Mä en tiedä, onko siinä, kun kone on lämmin, joka on kysytty. Ainakin hyvät säädöt on muut. Nyt tuulee aika vitosti.
Oi vittu. Hop!